Tässä videossa katsotaan tämmöinen hyvä dynaaminen venytys, eli liikutaan kahden venytyksen välillä. Eli haetaan tämmöinen ensin lonkan koukistaja menevä venytys, eli tämä takimmaisen jalan lonkan koukistaja venyy. Kun ollaan tässä polviasennossa, työnnetään lantiota eteenpäin ja pikkusen lähdetään painoa tuomaan eteen. Eli täällä aktiivisesti työnnän lantiota eteen, niin silloin rupeaa venymään tuolla lonkan koukistaja. On tässä hetken, sitten lähden rullaamaan taakse. Näin, että nyt venyy takareisi, etujalan takareisi. Ja sitten taas eteen, menee vähän pitemmälle. Voimakkaampi venytys, sitten taas taakse, vähän pitemmälle. Taas eteen, pitemmälle. Tässä, nyt kun kumarruttaa sitten tänne eteen reilusti, niin venyy sekä lonkan koukistaja että etujalan takareisi myös rupeaa venymään. Et vaikka jalka on koukussa, niin se venyy etenkin täältä yläosasta se takareisi. Ja tuo nilkka voi olla joko näin tai näin. Sitten taas rullaus taakse, vähän pitemmälle, venytys vielä. Taas eteen, pitemmälle. Ja tässä rauhallisesti rullataan tällä tavalla asennosta toiseen. Tämä on yksi sellainen kiva tapa venyttää. Staattista venyttelyäkin saa tehdä, mutta tämä on yksi hyvä vaihtoehto. Sitten toinen, pikkusen vielä vaikeampi, mihin itse en kunnolla edes taivutkaan. Mutta nyt tuo nilkka tässä tapauksessa pitää olla noin. Ja taas tänne eteen ensin. Sitten pompataan näin. Nyt venyy voimakkaasti tämä etujalan takareisi. Sitten taas alas ja takaisin. Ja nyt mulla pyöristyy selkä tässä. Elikkä takareisi venyy voimakkaammin, kun venytetään näin, että selkä on suora. Mutta voi, jos minä annan selän pyöristyä, niin sitten se ei voimista takareiden venytystä, mutta sitten menee vähän selkäänkin venytystä. Ja etenkin tähän asentoon taipuu paremmin, kun on selkä pyöreänä. Mutta tässä välillä voi pumppailla tälleen asennosta toiseen. Näin.